Hyvää iltaa ja tervetuloa luennolle Naiset, jotka tekivät Rooman. Siellä Kaukametsän kuvauksessa on pieni erhe ollut, mutta sitä en avaa tässä sen enempää. Se käy hyvin nopeasti ilmi, jos joku teistä on lukenut sen kuvauksen ajatuksen kanssa, niin huomaa sen. Ja tosiaan nyt todetaan vielä, kun on muitakin tullut vielä paikalle, mitkä et äsken olleet, että tämä esitys nauhoitetaan, julkaisen jossakin vaiheessa siellä YouTube-kanavalla, josta sitten löytyy noin muitakin niin luentoja aikaisemmilta muutamalta vuodelta, muistaakseni 14 kappaletta, ja nyt joskus tässä todennäköisesti kesäaikana sitten muutama tämän lukuvuoden luento sinne tulee. Mutta siis naiset, jotka tekivät Rooman, niin tässä nyt itse asiassa, kun ruvetaan tällaista aihetta käsittelemään, niin pitää lähteä vähän sieltä kautta rantaan taas etenemään ja vilkaisemaan se, että mitä ja mitenkä me näistä asioista oikeastaan tiedetään. Ja kun me mennään tuonne historiaan, niin meidän ei tarvitse kauhean kauas mennä, niin semmoinen, mitä me havaitaan, on se, että kirjallisissa lähteissä jäljen jättää lähinnä miehet, yleisellä tasolla lähinnä yläluokka tai ainakin semmoinen vauraampi porukka. Ja samaan aikaan kumminkin me puhutaan yhteiskunnista, jossa aivan muut on sitten se enemmistö. Ja tämä sama homma on sitten tässä niin kuin Rooman historiassakin hyvin vahvasti läsnä. Että se, mitä meillä on niin kuin säilynyt, niin se kuva on tietyllä tavalla vahvasti suodattunut ja joku voisi sanoa, että jopa vääristynyt. Tosin tämä Rooman suurvalta-aika on sillä, että itse asiassa sitä aineistoa on aika paljonkin. Sitä ei vain se perinteinen historiankirjoitus aina ole osannut katsoa, kun sitä on luettu nimenomaan historiaa tämmöisten suurmiesten ja suurvaltojen historiana, niin kyllä siellä sitä itse asiassa sitä aineistoa on, ja Rooman aikakaudelta meillä on itse asiassa paljon parempi kuva kuin sitten valtakunnan romahusta seuranneena vuosisatoina, ja oikeastaan jo myöhäisantiikissakin alkaa sitten se. Eli niin vaikka nyt voi sanoa, että me emme Rooman naisista tiedä niin paljon kuin miehistä lähimainkaan, niin verrattuna moneen muuhun aikakauteen, niin tilanne itse asiassa on verrattain hyvä. Toisaalta sitten Rooman tapauksessa sitten tämä arkeologinen aineisto antaa sitten paljon materiaalia, ja sitten siellä arkeologian ja historiatieteiden rajamaastossa, kun mennään näiden piirtokirjoitusten ja muiden kanssa, niin siellä se kuva onkin sitten huomattavasti monipuolisempi. Eli jos yleisesti ajatellaan, että mitä me ymmärrämme roomalaisista ja Rooman naisista ja niin edelleen, niin tämmöiset hautamuistomerkit on tuonut siihen aika paljon tietoa. Mutta tosiaan me puhutaan kuitenkin sellaisesta maailmasta, jossa meille välittyy vain se tietyn kapean ryhmän ääni kuuluviin. Mutta sanoin tuossa, että tämä luennon kuvaus siellä Kaukametsän sivuilla oli vähän huti, niin se huti tuli oikeastaan siitä, että sinne oli niin kuin historiallisten henkilöiden kautta lipsahtanut. Tässä esityksessä käyn läpi muutaman hahmon, mutta emme pysy siellä niin kuin tiukassa historiallisessa maailmassa, vaan kun me halutaan niin kuin ymmärtää jollakin tavalla tai ainakin tehdä tulkintoja siitä, että mikä se naisten rooli ja naiseuden rooli niin kuin Rooman valtakunnassa oli, niin se itse asiassa täytyy nähdä niin kuin laveammin kuin pelkästään sellaisten historiallisten henkilöiden kautta, osittain sen takia, että meillä sitä tietoa on vähän vajaavasti, mutta ennen kaikkea sen takia, että meillä on näistä ei-historiallisista henkilöistä aika paljon tietoa, ja se, mitä heistä kerrotaan, miten heitä on esitetty, niin kertoo aika paljon itse asiassa sitä roomalaisesta yhteiskunnasta. Eli mihin tässä nyt sitten mennään, niin mennään oikeastaan 3 akselille, että mennään sinne jumaluksien maailmaan vähäksi aikaa,
vilkaistaan sitä kautta, parin esimerkin kautta. Sitten mennään tähän myyttiseen maailmaan ja sitten näihin historiallisiin henkilöihin. Ja tämä myyttien ja historian maailmahan itse asiassa roomalaisessa maailmassa niin kuin nivoutuu yhteen. Ja mikä nyt ei ole ainutlaatuinen niin kuin tämmöisten vanhojen valtioiden osalta, niin se, että missä tarinat ja myytit loppuu ja historia alkaa, niin se ei ole ihan selvää. Ja sitten myöskin, niin kun meillä on näitä roomalaisia lähteitä, jotka kertoo joskus omasta aikakaudestaan, joskus aikaisemmista vaiheista, niin kuin nämä roomalaiset historioitsijat, Tacitus ja Suetonius, joilta on itse asiassa aika paljon niin kuin tässä sitä aineistoa, niin hekin on kertoneet niin kuin usein vähän niin kuin tarinoita. Et Rooma, tai vaikkapa niin kuin joku Tacituksella on paljon tämmöisiä niin kuin lainauksia Rooman merkkihenkilöiden puheista, niin näistä osa voi olla ja todennäköisesti onkin ihan oikeasti niistä puheista, koska niitä kopioitiin ja levitettiin, taitavien puheenkirjoittajien puheita on säilynyt näihin päiviin saakka, mutta sitten myöskin siihen roomalaisen historiankirjoitukseen kuuluu, että jos ei ole tietoa, mitä siellä on niin kuin sanottu, niin se kirjoittaja on niin kuin tulkinnut sitä historiaa ja laittanut ne sanat sinne suuhun, jolloin se sitten niin kuin tämä tämmöinen, että mikä on niin kuin tulkintaa ja keksittyä ja mikä on sitten ikään kuin faktoihin perustuvaa, niin se on sitten tämmöinen veteen piirretty se raja ja nämä sekoittuu. Samalla tavalla niin kuin tämä Rooman historiassa yksi näistä esimerkkihahmoista kytkeytyy tähän siirtymään Rooman kuningasajasta niin kuin tasavallan aikaan, niin siinä niin kuin meillä on henkilöitä, jotka ovat todellisia, mutta sitten me ei niistä tapahtumista oikein tiedetä, onko nämä totta vai onko nämä tämmöisiä niin kuin vertauskuvallisia tarinoita, eli ne menee ihan suoraan niin kuin käsi kädessä se sellainen, mistä me emme tiedä, onko se sitä myyttiä ja myöhemmin tehtyä niin kuin tarinaa siitä, miten kuningasvallasta siirrytään tasavaltaan, ja niin kuin näin, että kuinka paljon siinä on sitä. Me tiedämme, että asioita tapahtuu, me tiedämme, että Tarquinius Superbus, viimeinen Rooman näistä kuninkaista, on ollut historiallinen henkilö. Me tiedämme, että suurin piirtein silloin, kun se perinteisen käsityksen aikaan on tapahtunut tämä tasavalta siirtyminen, niin suurin piirtein silloin se tapahtuu, mutta nämä yksityiskohdat sitten on hämärämmässä. Mutta sitten kun me siirrytään näihin historiallisiin hahmoihin, niin me mennään siihen Rooman suurvalta-ajalle, Pax Romanaa ja sen Pax Romanan sitten loppusuoraa tai romahdusta sille aikakaudelle, ja silloin me mennään jo sitten sellaisiin tapahtumiin, joista meillä on niinku semmoisia historiallisia lähteitä, mutta niissä on sitten aina se, että niinku ne kuvaa ilmiöitä, jotka joskus on tapahtumat aikalaisia, joskus ne saattaa olla paljon myöhemminkin kirjoitettuja, ja niin kuin, ne ei ole välttämättä aina ihan niin kuin linjassa keskenänsä, että mitä siellä on niin kuin tapahtunut ja niin edelleen. Eli ei me sielläkään monesta asiasta niin kuin varmuudella tiedä. Mä oon jonkun verran tässä esityksessä sitten pistänyt vähän niin kuin, en nyt mutkat suoraksi on väärin sanottu, mutta sillä tavalla, että tavallaan pysyy se niin kuin punainen lanka, niin kerron sitten sitä tarinaa, ja se sitten perustuu useimpiin lähteisiin, eli tässä nyt keskimmäisenä on tämä Lucretian, myöhempi uuden ajan maalaus, Lucretian raiskaus ja siihen liittyvät tapahtumat, niin tämä on esimerkiksi sellainen, että se mitä mä tulen kertomaan, niin perustuu kahteen lähteeseen, jotka on pikkasen keskenään, niin kuin kertoo erilaista tarinaa, mutta että niin, että se tulee sitten tietynlainen kokonaisuus mukaan. Mutta siis jumalista myyttiseen maailmaan ja siitä siirtymällä sitten historiaan nyt sitten mennään. Mutta ensimmäisenä ihan itse oikeutetusti sitten pitää tässä nyt tietysti aloittaa itsestään Roomasta. Tuossa on tasavallan aikainen kolikko, jossa on tämä jumalatar Roma kuvattuna,
kaupungin personifikaatio, ja roomalaisillehan monilla tällaisilla niin kuin merkittävillä paikoilla oli tämmöisiä henkilöitymiä, jotka olivat jumalolentoja. Rooma oli yksi näistä, ja tässä tapauksessa nyt on niin kuin Roma on siis nimenomaan Rooman kaupungin personifikaatio, ei niinkään niin kuin sen valtion. Ja nämä itse asiassa ilmestyy sinne roomalaiseen maailmaan tasavallan aikana, kun se Rooman vaikutuspiiri niin kuin leviää, ja jossain vaiheessa niin kuin syntyy tämmöinen tämän Roman kultti. Sen yksityiskohtia ei itse asiassa ihan tarkalleen tiedetä, mistä se niin kuin lähtee sillä liikenteeseen. Ja semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta on se, että vanhin tämmöinen paikka, missä me tiedetään, että on tämän Roman temppeli ollut ja tämmöinen niin kuin uskonnollinen kultti, niin se on itse asiassa siellä nyky-Turkin suunnalla, nyky-Turkin alueella tämä paikka. Mutta tästä Rooman personifikaatiosta tulee tärkeä hahmo, ja tämä niin kuin pysyy roomalaisessa maailmassa niin kuin koko ajan läsnä. Me puhutaan roomalaisesta kulttuurista, kun me puhutaan, niin sehän on meidän näkökulmasta tämmöinen suorastaan niin kuin ultrapatriarkaalinen. Miesten valta on todella niin kuin ehdoton, ja varsinkin kun mennään sinne arkaiseen Roomaan, niin se on niin kuin hyvin, hyvin ehdoton. Perheen päällä on oikeus päättää elämästä ja kuolemasta. Se naisen asema alkaa juridisessa mielessä parantumaan siinä tasavallan aikakaudella loppusuoralla ja sitten keisarivallan aikana, niin kuin, mutta että me puhutaan tämmöistä hyvin patriarkaalisesta kulttuurista, ja nimenomaan silloin, kun se muotoutuu, niin se on tällainen. Toisaalta sitten siinä Rooman niin kuin, perustassa, siellähän on niin kuin, tämä Rooma syntyy niin kuin, kulttuurien rajalle, Tiberjoen saaren ympärille kehittyy tämä asutus. Siinä on niin kuin latinalaisten heimojen alueet etelään ja sitten pohjoisessa etruskialueet. Ja Rooman niin kuin startti on tämä etruskit plus latinalaiset ja vahva kreikkalaisvaikutus. Ja tämä etruskien kulttuurissahan niin kuin naisten asema on huomattavasti vahvempi ja etruskien uskonnossa myöskin. Ja tämä niin kuin läikkyy sinne roomalaiseen maailmaan. Roomalaiset omaksuu mitä todennäköisimmin osa näistä jumalista ihan suoraan sieltä etruskeilta nimeten ne uudelleen, ja myöhemmin ne samaistetaan niin kuin näihin kreikkalaisiin jumaluksiin. Että usein se ajatus on se, että Rooma ja Kreikan jumalat on niin kuin samoja, mutta se on niin kuin tämmöinen latinalais-etruskilainen se pohja, ja sitten kun Rooma levittäytyy uusille alueille, niin tähän roomalaisen tämmöiseen vähän synkretistisenkin ajatukseen tai suhtautumiseen niin kuin kytkeytyy se, että ne vieraat jumalat nähdään niin kuin samojen jumaluuksien niin kuin ilmentyminä, ja roomalaisilla niin kuin samalla jumalalla voi olla niin kuin monta tämmöistä manifestaatiota, niin kuin esimerkiksi vaikka joku Mars Ultor, Mars Kostaja, joka on niin kuin yksi tällaisista. Niin se roomalainen startti on tosiaan sellainen, että sinne uskontoon tulee niitä etruskivaikutteita. Etruskeillahan tosiaan naiset osallistuu juhlallisuuksiin miesten rinnalla, ja heidän asemansa oli hyvinkin vahva, mikä ja kummastutti niin kuin roomalaisiakin sitten heidän elämäntavassa, ja tämä näkyy sitten näissä uskonnoissa myöskin. Tässä on sitten tämä Roomassa tosiaan tämä Rooman naispuolinen personifikaatio niin kuin pysyy koko ajan niin kuin mukana, ja tämä on yhdistelmä tämmöistä niin kuin valtionsuojelijaa, valtiohahmoa, mutta myöskin tämmöistä äitihahmoa. Ja mitä tässä näkyy tämä Rooman jumalatar istuu siinä Rooman 7 kukkulan päällä, ja siinä sitten hänellä on tuommoinen valtikka tai vastaava vallan symbolina. Sitten siinä alla Roma-tekstin yläpuolella siellä on tämä Kapitoliumin susi tai tämä Rooman susi, mikä nämä kaksoset pelasti sitten, ja oikealla puolella tuossa kolikossa ei kauhean hyvin näy, on tämän Tiberjoen personifikaatio. Mutta nimenomaan tämä Rooman kaupungin symboli oli tämä niin Roma-jumalatar, toi SC-kirjaimet tarkoittaa, se on vain virallisessa
rahoissa oleva tämä Senatus Consultus taitaa olla ne saa kirjaimet, että senaatin niin kuin lyömää virallista rahaa. Mutta että tämä Roma on se oikeastaan sen kaiken niin kuin perusta sillä, että se on heti siinä niin kuin valtiossa mukana tämä naiseus siinä ja naispuolinen Jumala. Ja mä seuraavaksi lukasen sitten pätkän, mikä vähän avaa tätä ajattelua. Tämä on jo sitten 400-luvulta, kun Rooma hävitetään ensimmäisen kerran 410, gootit pääsee murtautumaan kaupungin porttien läpi tai itse asiassa mitä todennäköisemmin kaupungin sisällä olevat petturit avustaa heitä siinä ja Rooma hävitetään tai ryöstetään ensimmäisen kerran. Tämä 410 vuoden ryöstö on roomalaiselle maailmalle tämmöinen järkytys ja shokki, koska tuossa vaiheessa Rooma on välttänyt yli 600 vuoden ajan niin kuin sen, että siellä kaupungissa olisi niin kuin taisteltu todenteolla tai sitä olisi merkittävässä määrin vahingoitettu. Ja tämähän on niin kuin ihan 650 vuotta noin, niin tämähän on ihan uskomaton aika, jos tämän päivän näkökulmasta vetäistään taaksepäin eurooppalaisia kaupunkeja tai oikeastaan melkeinpä missä tahansa, niin että ei ole taisteltu ja muuta. Ja niin kuin luen pätkän, joka on peräisin tuosta 400-luvulta heti tuosta Rooman hävityksen jälkeen kirjoitettu, ja Jerusalemissa on kirjoitettu tämä tekstipätkä. Kuka olisi voinutkaan uskoa, että Rooma maailmanvalloitusten rakentama olisi romahtanut ja että kansakuntien äidistä olisi tullut myös niiden hauta. Että koko idän, Egyptin ja Afrikan rannat, jotka kerran kuuluivat keisarilliselle kaupungille, olisivat täynnä Rooman palvelijoita, ja että me täällä pyhässä Betlehemissä ottaisimme vastaan päivittäin miehiä ja naisia, jotka kerran olivat ylhäisiä ja rikkaita, mutta jotka ovat nyt suistuneet köyhyyteen. Me emme voi tuoda helpotusta kärsijöille, me voimme vain tuntea myötätuntoa ja yhtyä heidän kyyneliinsä. Pahoittelut, siis muistelin, että se oli Jerusalem, mutta se oli Bethlehem. Mutta siis kansakuntien äiti, eli tämä kaupunki, sen personifikaationa, niin Roma-jumalatar, joka startti on siellä latinalais-etruskilaisessa maailmassa, niin suurvalta-aikana siitä tulee niin kuin kansakuntien äiti. Ja tämähän oli niin kuin roomalaisen kulttuurin, jos ajatellaan sitä, että miksi se suurvalta-aika kesti niin kauan, miksi Rooma valtiona pysyi merkittävänä noin 1000 vuotta melkeinpä, niin siellä taustalla on se, että Rooma pystyi nousemaan siitä sellaista etnisten valtioiden niin kuin yläpuolelle ja luomaan sellaisen niin kuin roomalaisuuden identiteetin, joka oli irti niin kuin sitä etnisyydestä. Ja heillä oli ihan oma termisäkin, tällainen romanitas, eli roomalaisuus, joka siis ei ollut, sillä ei ollut mitään tämmöistä niin kuin etnistä konnotaatiota, vaan se oli nimenomaan kytkös tähän roomalaisuuteen, Roomaan ja tähän kansakuntien äitiin, eli Rooman kaupunkiin, jolla toki niin kuin rakkaalla lapsella on monta nimeä, Caput Mundi, maailman pääkaupunki myöskin. Mutta tämä oli valtava shokki tälle roomalaiselle maailmalle, ja tästä oikeastaan alkaa sitten niin kuin se hiipuminen ja häviäminen, että se Roma jumalattarena jää sinne niin kuin historiahämäriin 400-luvun alussa siis vielä, vaikka tällä tavalla puhutaan, niin kristiuskohan on jo hetken aikaa ollut Rooman valtiouskonto ja ainoa sallittukin uskonto, mutta se vielä niin kuin kantaa, mutta tästä se niin kuin jää sinne taakse. No toinen sitten tämmöinen vähän anomalia indoeurooppalaisten kansojen keskuudessa sitten tämän roomalaisessa maailmassa oli tämä kapitoliumin triadi, eli nämä 3 kapitoliumin pääjumaluutta. Indoeurooppalaisten kansojenhan jumalat on perinteisesti olleet, kun katsotaan näitä kristinuskoa edeltäviä niin kuin, kultteja tai uskontoja, niin nämä on hyvin tämmöisiä miehisiä olleet nämä indoeurooppalaisten jumaluudet, ja
Mutta tämä roomalainen kapitoliumin triadi, tämä ei ollut se ilmaisu, mitä roomalaiset itse sitä käytti, vaan se on myöhemmin tullut, eli kapitoliumin kolmikko, tämän päätemppeleiden jumaluudet, jotka sitten ilmaantuu tämän Rooman valtakunnan mukana sinne, minne roomalaiset tulee, perustaa kaupunkeja ja temppelejä, tulee tärkeitä hallintopaikkoja, niin sinne yleensä ilmaantuu myöskin tämä kapitoliumin triadi. Ja niin, tässä on nämä Juno, Minerva ja Jupiter, sitten nämä jumaluudet, jotka mitä ilmeisemmin niin on nimenomaan sitten sitä etruskilaista lainaa. Tämä Juno oli tämmöinen valtion suojelija jumalatar ja tämmöinen neuvonantaja siellä niin Pantheonissa, Saturnuksen tytär ja Jupiterin vaimo. Ja tämä Juno oli sitten myöskin tämän Marsin, Vulkanuksen ja Bellonan ja en muista minkä muiden isä. Eli Mars oli tämä sodan jumala ja Bellona sitten hänen naispuolinen vastineensa ja olihan heillä näitä muitakin tehtäviä. Tämä oli, Juno oli sellainen, mikä joissakin yhteyksissä sitten samaistettiin tähän Ateenaan, Ateenan kaupungin niin kuin suojelusjumalattareen. No keskellä tosiaan siinä oli sitten tämä Jupiter, mutta sitten tämä Minerva toisena viisauden ja käsityötaidon jumalatar, taaskin tässä vähän samaa kuin tässä Ateenassa, ja myöskin tämmöinen niin kuin opettajien suojelusjumalatar, ja jolle oli sitten tärkeitä pyhitettyjä näitä juhlia, ja myöskin sitten yksi näistä Minervan manifestaatioista oli lääkäreiden jumalatar, Minerva Medica oli hänen nimensä, ja tämä on se roomalaisessa uskonnossa nimen, että samoilla jumaluuksilla oli sitten tällaisia niin kuin erilaisia niin kuin manifestaatioita, ja sitten ne jumalien tontit oli osittain niin kuin päällekkäisiä. Eli esimerkiksi se Juno, jolla oli tämmöinen sotasa-aspekti, niin roomalaisilla oli Bellona ja Mars sitten hänen lapsensa, mitkä myöskin oli näitä sotaan kytkeytyviä jumalia. Mutta siis roomalaisessa uskonnossa näillä jumalattarilla oli vahva asema, ja se näkyy niin kuin näissä valtiollisissa kulteissa voimakkaasti. Eli semmoinen tietty ristiriita on havaittavissa, että hyvin patriarkaalinen yhteisö, mutta siellä sitten taustalla kuitenkin uskonnollisella puolella ja perheen piirissä sitten naisten rooli oli hyvin vahva. Ja tähän erotti nämä roomalaiset, no ei aivan täysin, mutta erotti osittain näistä kreikkalaisista, että naisilla oli näissä tietyissä kulteissa hyvin vahva niin kuin, rooli, ja osa oli sitten pelkästään niin kuin, naisten yksinoikeutta ja oma aluetta siitä. Ja tuossa nyt on sitten noin Minerva, Jupiter ja Juno, tosiaan nämä kapitoliumin triadi, ja tämä niin, ja tämähän niin kuin sitten, jos katsotaan taas sitten vertaillaan vähän sinne muualle, niin tämä tämmöinen niin kuin systeemi, jossa on vähän niin kuin eri kerrostumissa niin kuin näitä jumaluuksia, niin tähän itse asiassa löytyy, ei tarvitse Suomesta kauemmas mennä kuin tuonne meidän länsinaapureihin, niin Skandinavian mytologiassa oli nämä aasat ja vaanit, vanhemmat ja uudemmat jumalat, jossa ne uudemmat oli niitä selkeä indoeurooppalaisia ja sotasampia jumalia. Tämä sama homma sitten roomalaisessa maailmassa myöskin. Eli uskonnoissa näillä jumalattarilla oli vahva asema, ja myöskin kun katsotaan sitä roomalaista maailmaa, niin itse asiassa tämmöiset niin kuin feminiiniset kultit on sellaisia, mitkä myöhemmässä tai Rooman valtakunnan sisällä sitten leviää myös muualta ja saa vahvan aseman. Vähästä Aasiasta peräisin oleva suuren äidin kultti, Magna Mater, on tällainen mysteerikultti, mikä leviää jo tasavallan aikana ja sitten keisarinvallan aikana,
oli tällainen, ja sitten egyptiläinen Isis-jumalattaren palvonta, joka leviää jo sitten koko Välimeren piirissä. Eli siellä uskonnollisessa maailmassa näillä niin jumalattarilla oli verrattain oli vahva asema, ja monessa mielessä ne oli myöskin niitä suositumpia jumaluuksia, ja kodin puolella sitten myöskin tämä rooli oli hyvin merkittävä, ja monella tavalla tämä tärkein niin kuin roomalainen valtiollinen kultti, ainoa millä oli tämmöinen laajempi ammattipapisto, niin Vestan kulttihan oli myöskin tällainen, Vestan neitsyöt oli kaikki naisia ja niin edelleen. Eli uskonnollisella puolella se niin kuin asema oli vahva ja näkyvä sieltä kodeista julkiseen elämään ja valtiolliseen uskonnon harjoittamiseen. No, roomalaisessa maailmassa, sitten kun ruvetaan katsomaan niitä myyttejä ja taruja, mitä tuossa tuli sivuttua jo todettuna, että me emme tiedä, missä ne myytit ja tarinat alkaa, ja että niin kuin historiankirjoituksenkin puolella sitten niin kuin sepitetään sellaisia, että näin olisi voitu sanoa tai näin olisi voitu tehdä juttuja, niin se yksi syy, miksi roomalaiset tällä tavalla toimi, niin oli se, että nämä tarinat, niin kuin historia, myytit, tarinat menneestä, ne oli roomalaisille myöskin niin kuin esimerkkejä tuleville sukupolville. Eli kun kerrotaan siitä, että miten joku on toiminut esimerkillisesti tai sitten halveksuttavasti, niin sillä niin kuin siirrettiin niitä käsityksiä oikeasta väärästä, roomalaisia hyveitä, käsityksiä paheista seuraaville sukupolville. Ja toisaalta sitten roomalaisilla oli hyvin vahva tämmöinen usko siihen, että jos jonkun ihmisen esivanhemmissa joku on ollut jonkinlainen, niin se sitten tulee heijastumaan myöskin myöhempiin sukupolviin hyvässä ja pahassa. Ja toisaalta sitten, jos siellä oli tällaista, että joku oli toiminut niin kuin erityisen esimerkillisesti, sankarillisesti tai muuta, niin siitä tuli vähän niin kuin paine myöhemmillekin, että heidän odotettiin toimivan tällä tavalla, kun sitten heidän esivanhempansa olivat olleet. Tämä esi-isien palvontahan oli roomalaisille niin kuin osa sitä semmoista kodin kulttitoimintaa, ja esivanhemmilla oli hyvinkin merkittävä rooli roomalaisessa yhteiskunnassa, ja niin kuin varakkaissa suvuissa niin kuin useiden sukupolvien päähän saattoi niin kuin ulottua se, että oli näitä joko kuvapatsaita tai sitten ihan kuolinnaamioita. Ja tämä kuolinnaamioiden juttu, se nyt on laajemminkin Välimeren piirissä ollut, eli kun ihminen kuolee, niin laitetaan kasvoille vahaa, ja siitä voidaan sitten tehdä sen avulla joko pronssivalo tai kuvanveistos tai sitten ihan se kuolinnaamio talteen, niin tässä on itse asiassa semmoinen niin kuin etymologinen jäänne, mikä on meillekin suomen kieleen tullut. Etruskin sana persona tarkoittaa nimenomaan kuolinnaamiota. Ja sieltä se niin kuin tulee meille niin kuin henkilöä tarkoittamana juttu. Mutta roomalaisille oli hyvin tärkeitä nämä tarinat, koska ne kertoi siitä, että miten tuli menetellä ja miten ei tullut menetellä, minkälaiset ihmiset olivat niitä, mitä haluttiin nähdä sitten tällaisina esimerkillisinä roomalaisina, koska tämä romaani taas roomalaisille oli se niin kuin kulttuurinen Rooman valtion niin kuin kansalaisuutta ja muuta, mutta myöskin sitä arvomaailmaa. Mutta se oli tosiaan uskonnosta ja etnisyydestä irti ja varsinkin sitä jälkimmäisestä. No, nyt sitten siirrytään sinne myyttien maailmaan. Roomalaisilla oli näitä tarinoissa ja osittain itse asiassa jo huomattavassa määrin niin kuin historiallisissa hahmoissa niin kuin miehiä ja naisia, ennen kaikkea miehiä, jotka niin kuin oli tämmöisten tiettyjen arvojen niin kuin edustajia, ja tämmöinen roomalainen matrona, perheenpää, niin kuin naishahmo, johtava nainen, niin tällaisen roomalaisen vaimon malli oli sitten Lucretia-niminen nainen, jolla saattaa olla historiallinen
malli jossain taustalla tai sitten ei. Yleisin tulkinta tai yleinen tulkinta siitä kuitenkin on, että hänen hahmonsa liittyvät tapahtumat kytkeytyy sitten siihen, että mikä se, niin kuin, minkälainen se tarina siitä myöhäisestä kuningasvallasta ja tasavaltaan siirtymistä oli. Mutta Lucretia oli roomalainen ylimysnainen, joka oli tällainen esimerkillinen puoliso, ja hänen tarinansa itse asiassa siinä määrin resonoiva, että kun se Roma-jumalatar jää sinne niin kuin historian hämäriin Rooman ryöstö- ja kristillistymisten myötä, niin tämä Lucretian tarinaa kerrotaan uudelleen ja uudelleen niin kuin myöhemminkin toista tuhatta vuotta vielä Rooman valtakunnan tuhoutumisen jälkeen. Tämä Lucretian tarina, traaginen tarina, liittyy tähän Rooman kuningasvallan loppusuoralle. Roomahan siinä, kun mennään siihen 400-luvulle ennen ajanlaskun alkua, niin Roomahan ei vielä ole minkäänlaatuinen suurvalta. Se aikakausihan on tuommoisen Välimeren piirissä tämmöisten kaupunkivaltioiden aikakautta, mutta siellä kreikkalaisessa maailmassa on jo joitakin selvästi muita vahvempia, niin kuin tietysti Ateena nyt on jo alueellinen suurvalta siellä idässä, mutta se on kaupunkivaltioiden aikaa tuolla Italian niemimaalla. Et siellä pohjoisessa on niitä etruskikaupunkeja, ja etelässä on sitten Magna Graecia, Suur-Kreikka, joka on tämmöinen hajanainen kreikkalaisten alue, josta osa on sitten merten takaisten kreikkalaisten hallitsemia, osa paikallisia, ja sitten ne latinalaiset alueet siinä välissä. Mutta Roomaa hallitsee etruskikuninkaat, joista niin kuin tämä Tarquinius Superbus on tämä viimeinen, joka on jossakin määrin ainakin historiallinen hahmo. Sen me tiedämme, Superbus tarkoittaa tämmöistä niin kuin, sen ylimielinen tai tämmöinen pöyhkeä tai vastaava. Ja kerrotaan, että tässä vaiheessa kun siirrytään tähän Lucretian taruun, niin tämä Tarquinius Superbus olisi ollut Rooman kuninkana parisenkymmentä vuotta, ja että tämä valta on ollut tämmöistä niin kuin tyranniaa, johon liittyy tämmöistä niin kuin mielivaltaa ja väärinkäytöksiä ja niin edelleen. Hänen poikansa on myöskin hyvin tämmöisiä pöyhkeitä, ja Rooma, niin kuin tuon aikakauden noin pikkukaupunkivaltiot, niin se on lähes jatkuvassa sodassa tai sotatilan kaltaisessa sodassa niin kuin lähialueittensa kanssa, ja tämä Tarquinius on sitten sotimassa poikiensa kanssa ja siinä sellaisen kuin Ardean kaupungin luona, ja se Ardean hyökkäys, niin kuin yllätyshyökkäys, rynnäkkö epäonnistui, ja siitä tulee tämmöinen pitkä piiritys. Ja siinä ei sitten, kun ruvetaan näännyttämään kaupunkia, niin siinä ei sitten kauheasti tapahdu, ja tämän Tarquiniuksen pojat ja joukko tämmöisiä roomalaisia ylimyksiä siinä sitten rupeaa ryypiskelemään. Ja kun nuoret miehet ryypiskelee, niin mistä ne rupeaa sitten puhumaan, niin nehän rupeaa puhumaan naisesta. Mikä yllättävää käänne siinä. Ja siellä on tämä Tarquiniuksen nuorin poika Sextus, pari muuta hänen pojistaan ja sitten sellainen aatelismies kuin Collatinus. Ja hän rupeaa siinä sitten kilvan kehumaan omia vaimojansa siinä viinipäissänsä, ja siinä sitten tulevat sellaiseen lopputulokseen, että eihän tämä homma nyt niin kuin selviä, että kenellä on se paras vaimo, mutta kun lähdetään katsomaan niitä vaimoja, että lähdetään sinne Roomaan. Siis ollaan vieraan valtakunnan alueella sodissa, niin oikeasti puhutaan niin kuin joku 20-30 kilometriä muistaakseni se matka näiden kaupunkien välillä. Että siinähän sitten lähdetään katsomaan siinä sitten, ja nämä Tarquiniuksen 2 poikaa ja sitten tämä Collatinus lähtee sitten vilkaisemaan, että mikä tämä nyt tilanne on, ja käydään siellä nämä kuninkaan miniät tarkistamassa, ja siellähän nämä naiset on viettämässä juhlia ystäviensä kanssa ja viettämässä tämmöistä ylenpalttista elämää ja muuta sitten. Ja sitten mennäänkin tämän Kollatian kaupunkiin, joka on siinä Rooman lähellä,
tai kaupunki ei mahda olla kovin kummonen kaupunki, mutta niin joka tapauksessa niin siellä tämä Kolatinuksen kotitalolle ja sinne sitten nämä miekkoset hiiviskelevät ja siellähän sitten näkyy kuinka Lucretia siellä yön kähmässä palvelijoittensa kanssa vielä ovat kehräämässä villaa. Tämä kehrääminenhän oli semmoinen naisten työ korostetusti niin kuin roomalaisessa maailmassa ja itse asiassa se oli sellainen, mitä niin kuin tämmöisen hyveellisyyden ja kunnollisuuden nimissä sitten ihan yläluokan naisetkin teki, jos ei muuten, niin näön vuoksi sitten mutta että siellä ei mitään juhlia ollut, eikä viini virrannut, eikä ollut mitään ylenpalttista niin ilonpitoa, ja nämä sitten kuninkaan pojat joutuivat myöntämään, että kyllähän se nyt sillä tavalla oli, että Kolatinuksellahan se kelvollisin vaimo on, mutta tämä kuninkaan nuorin poika Sextus sitten iskee silmänsä tähän Lucretiaan ja päättää, että hän kyllä aikoo sitten koittaa onneansa. No sitten palataan sinne sotaleiriin, koska se kaupunkikin siellä on vallottamatta edelleenkin ja homma siinä sitten jatkuu. Ja muutamaa päivää myöhemmin sitten tämä Sextus Tarquinius, kuninkaan nuorin poika, lähtee sieltä Ardeasta sitten salaa liikenteeseen ja saapuu sitten sinne Kollatian kaupunkiin ja sinne Kollatinuksen kotitalolle, ja Lucretia sitten ottaa hänet vastaan, koska tietää, että tässä on kyseessä hänen puolisonsa ystävä ja näin, että tällaiset pitää luonnollisesti ottaa asianmukaisesti vastaan ja kestitsee heitä siellä sitten ja majoittaa sinne palatsille, ja kun sitten yö laskeutuu, niin tämä Sextus sitten hiipii tuonne noin Lucretian makuuhuoneeseen ja sinne hänen luoksensa työntyy ja alkaa sitten tehdä ehdotuksiansa, yrittää ensin hyvällä ja sitten pahalla saada tämän Lucretian, joka kieltäytyy sitten näistä Sextuksen lähentelemisyrityksistä, ja Sextus sitten sanoo, että hyvä on, että jos ei tällä tavalla hyvällä onnistu, niin sitten pahalla, että minä tapaan sinut ja tapaan yhden sinun orjistasi tänne ja sitten miehesi saa teidät löytää, mikä tietysti siis viittaa sitten siihen, että niin kuin haluaa kertoa sen, että nyt on aviorikoksesta sitten yllättänyt orjan kanssa Lucretian, ja tästä tämä Lucretia kauhistuu tästäkin ajatuksesta ja lamaantuu sitten puolustuskyvyttömäksi, ja Sextus raiskaa hänet sitten ja lähtee sieltä sitten tiehensä sitten siinä, ja eikä malta olla kerskumatta siitä, kuinka on onnistunut Lucretian valloittamaan, vaikka puheessaan kyllä nyt ei aivan raiskaamisesta puhukaan. No, mitä tästä sitten seuraa, niin Lucretia sitten kun toimeutuu sen verran, että pystyy toimimaan, niin hän lähettää sitten sanansaattajat sinne Ardeaan ilmoittamaan miehelleen, että täytyy hänet saada äkkiä tänne näin kotiin, ja myöskin isälle viestin. Mikki sieltä pois. Isällensä viestin, että tulkaa nyt äkkiä tänne näin, ja sinne sitten saapuu tämän Lucretian isä, hänen aviopuolisonsa ja kaksi sitten muuta roomalaista ylimystä, sellainen kaveri kuin Publius Valerius, yksi tasavallan ensimmäistä konsuleista itse asiassa, ja nimi, joka saattaa olla tuttu, niin semmoinen mies kuin Brutus saapuu sinne. Ja tämä Lucretia kertoo, että mitä on tapahtunut, mitä tämä Sextus Tarquinius on oikein tehnyt, ja vannottaa nämä miehet siinä, että teidän täytyy kostaa minun puolestani, ja sitten kerrotaan, muistakin Svetoniukselta on tämä lainaus, että itse asiassa en ole ihan varma. No, mutta joka tapauksessa Lucretia sanoo, että
vuoteessasi Collatinus on vieraan miehen jäljet, mutta vain ruumistani on vahingoitettu. Sieluni sen sijaan on viaton, minkä kuolemani todistaa. Ja tappaa itsensä tikarilla. Siihen sitten lyö itsensä näiden miesten kauhuksi hengiltä. Tässä on sitten siitä uuden ajan maalaus, surmaa itsensä siihen paikalle. Siis mikään näistä roomalaisista tarinoista siis ei niin kuin, mitä on hänen tästä Lucretian kohtalosta on, niin mistään niissä ei siis ole sellaista, että kukaan olisi häntä ollut tappamassa minkään häpeän tai muun takia, vaan Lucretia itse itsensä surmaa, ja tämä Brutus on tässä tämä, jolla on tämä tikari kädessään, ja hän sitten niin kuin antaa tämän juhlallisen valan siitä, että hän ajaa nämä Tarquiniukset pois, koko suvun pois Roomasta. Ja nämä Lucretian puoliso ja hänen isänsä sitten yhtyvät tähän valaan ja lähtevät sitten viemään Lucretian ruumista, se viedään sen heidän asuinkaupunginsa sinne torille tai foorumille, ja siellä sitten niin kuin väkijoukolle kerrotaan, että mitä tässä on tapahtunut, että kuninkaan poika Tarquinius, Sextus on raiskannut Lucretia ja hän on tappanut sitten itsensä tämän takia, ja nämä sitten lähtee Roomaan. Ja Roomassa tämä niin kuin on semmoinen niin kuin kipinä, joka sytyttää tuleen. Tämä Tarquiniusten mielivaltaa on kestänyt se 30 vuotta tässä vaiheessa, ja tämä on se niin kuin viimeinen pisara, mikä saa sitten porukan raivoihinsa. Ja tämä tieto saavuttaa sitten Ardean kaupungin luona olevat nämä Tarquiniuksen joukot, mutta siinä vaiheessa, kun hän sitten ehtii sinne Roomaan takaisin, niin kaupungin portit on heiltä niin kuin suljettu. Ja näin käy sitten siinä, että nämä kuningasmieliset sieltä Roomasta ajetaan pois. Kahden vanhimman poikansa kanssa heidät niin kuin ajetaan maanpakoon sieltä. Tämä Sextus pakenee, hänet saadaan kiinni ja surmataan. Ja tästä sitten alkaa tästä kuninkaan karkottamista tämä Rooman tasavallan historia. Brutus ja Collatinus valitaan ensimmäiseksi konsuleiksi, ja tämä Brutus, hän niin kuin jää historiaan sitten tämmöisenä tasavaltalaisten ideaalien tämmöisenä hahmona, isänmaallisena henkilönä, joka on valmis tyrannia vastaan nousemaan, ja Julius Caesarin murhaajista tämä Brutus on hänen jälkeläisessä alenevassa polvessa paljon sitten myöhemmin. Ja tämä on itse asiassa, miten Brutus, joka oli Caesarin henkilökohtainen ystävä, saadaan mukaan siihen salamurhahankkeeseen, niin yksi syy on se, että hänellä on tämmöinen esi-isien niin kuin taakka kannettavana, että hänen kaukainen esi-isänsä, jolla oli sama nimi, ajoi tämän viimeisen kuninkaan pois, heitä kututtiin tyrannien tappajiksi, ja niin kuin Brutuksella oli tällainen niin kuin rasite, ja kun Julius Caesar sitten eli-ikäiseksi diktaattoriksi itsensä sai, niin syntyi tämä tasavaltalaisten ylimysten salaliitto. Tämä Lucretian tarina tosiaan lienee tämmöinen niin kuin kertomus siitä, miten tämä kuningasvallan syrjäyttämiseen liittyy tämmöinen niin kuin tyrannia ja siihen liittyvät väärinkäytökset. Ja sitten tämä on tämmöinen tarina tämmöistä oikeutetusta kostosta myöskin. Ja näitä samankaltaisia siirtymiähän sitten tuommoisesta jonkinmoisesta harvainvallasta tai monarkiasta jonkinmoisiin aristokratia kautta tasavaltasysteemiä Välimeren piirissä tapahtuu muuallakin. Mutta Roomassa tämä kytkeytyy sitten myöskin tällaisen voisi sanoa, että perheen kunnia ja sen puolustamisen myöskin. Lucretiasta tulee malli tämmöisille
roomalaisille naisille, miten tärkeää on elää vaatimatonta elämää, ja se koti ja työ on tärkeämpää kuin juhliminen ystävien kanssa ja ylellisyydet ja muut. Kunnian säilyttäminen on niin kuin tärkeää, kostaminen on tärkeää, mutta se huomionarvoisen juttu, että siis roomalainen kulttuurihan tuossa vaiheessa ja pitkään vielä myöhemmin on niin kuin tämmöinen, mitä me voitaisiin kutsua kunniakulttuuriksi. Ja sen niin kuin normien mukaista olisi ollut se, että Collatinus olisi tappanut Lucretian siihen, että mitäs annot näin tehdä. Niin kuin se ei olisi ollut millään tavalla niin kuin poikkeuksellista tuon maailman aikaan, mutta että se kuitenkin, mitä Lucretia teki, niin se, ja mitä siitä kerrotaan, niin tämä ei ole sellaista, mitä niin kuin siellä myyteissä tai tarinoissa ikään kuin, niin kuin ajateltiin, että näin olisi pitänyt tehdä, vaan se, että Lucretia tämän kunniansa tällä tavalla säilyttää, niin ok, mutta ei hänen olisi tarvinnut kuolla, mutta se traaginen kuolema sitten sysää liikkeelle kehityksen, mistä sitten tämä Rooman tasavalta nousee. Ja tämä Lucretian tarina jää tosiaan sitten elämään, se kerrotaan uudelleen ja uudelleen. Tämä tarina, 3 ainakin löytyy sellaista hyvin tunnettua, tämä Chaucerin kuuluisien naisten elämänkertoja, kohan se on se nimeltään Canterburyn tarinat, hänen kuuluisin tämä runokokoelma. Englantilainen tyyppi löytyy sieltä, hänelle niin kuin näiden tärkeiden naisten elämänkertoihin kuuluu tämä Lucretia. Danten teoksessa se Divina Commedia, jumalainen näytelmä, kun siellä Dante menee roolia Verginiuksen joholla niin perehtyy tähän helvetin syövereihin ja niin edelleen, niin tämä Lucretia löytyy sitä Limbosta, joka oli tässä katolilaisessa kristinuskossa tämmöinen niin kuin paikka, minne hyveelliset pakanat joutuivat aikanaan ennen kuin heidän oli niin kuin mahdollista pelastua, kun vielä kristinusko ei ollut olemassa, niin sieltä löytyy Lucretia. Dante Divina Commedia on ehkä niin kuin maailman merkittävin teos tämmöistä fanfictionia. Hänhän siis siellä seuraa tässä jumalassa näytelmässä lempirunoilijansa Vergiliusta siinä sitten ja tapaa siellä sitten helvetissä kärsiviä ihmisiä ja Shakespearella sama homma. Tämä Lucretian tarina jää sitten siis elämään, niin sitä kerrotaan uudelleen ja uudelleen. Ja kyllähän tämä niin kuin tämmöinen, nämä arvot ja muut niin kuin resonoi sitten myös siinä myöhemmässä kristillisessä kulttuurissa ja niin edelleen. Ja traagisena tarinana, josta sitten roomalaistakin lähteestä löytyy useampia versioita erilaisina yksityiskohtina, niin sellaista on haluttu myös kertoa uudella tavalla uudelleen ja uudelleen. No sitten mennäänkin jo niin kuin paljon eteenpäin. Tästä välistä olisi voinut joitakin vaihtoehtoja aivan hyvin ottaa, mutta olen sitten napannut tähän seuraavaksi sitten Julia Agrippinan. Ennen tämmöistä Rooman keisarivaltaa, niin roomalaisessa maailmassa naisilla on hyvin vähän niin kuin poliittista valtaa, edes epäsuorasti. Että he on siellä on joukkonaisia, jotka on merkittäviä, saattavat olla kuuluisia oppineisuudestaan, mutta usein se juttu on se, että he on jonkun merkittävän miehen puolisoita. Ja sitä kautta niin kuin olennaisia, sitä kautta tärkeitä, sitä kautta heidät niin kuin muistetaan. Ja itse asiassa moni tämmöinen historian kirjoitukseen jäänyt merkkihenkilö, merkittävä mies, vaikka niin kuin Scipio Africanus muun muassa, niin heidän vaimonsa muistetaan juuri sen miesten takia, ja sitten kun mies on ollut niin merkittävä, niin naistakin on pitänyt kehua. Mutta kun me siirrytään tasavallan ajasta sinne keisarivallan aikakaudelle, jossa sitten valta alkaa periytymään samoissa suvuissa, niin näissä kuvioissa sitten naiset tulee sinne poliittiseen valtaan mukaan. Eli kun valta keskittyy suvuille, dynastioille, niin tällaisessa kontekstissahan sitten ymmärrettävistä syistä niin kun naisilla on vahvempi asema. Ja kun se asema on näiden dynastioiden sisällä lähtökohtaisesti niin kun lähempänä vallan ydintä,
pääsy puhumaan vallankäyttäjille ja niin edelleen, niin sitä valtaa myöskin aletaan ottamaan ja käyttämään. Ja Julia Agrippina, eli Agrippina nuorempi myös joissakin tapauksissa, Agrippina minor, niin on yksi tällaisista henkilöistä Rooman historiassa, joka nimenomaan pystyy pelaamaan tätä poliittista peliä. Hän oli kenraali Germanicuksen tytär, mies, joka oli matkalla Rooman keisariuteen, mutta näin ei sitten käykään. Keisari Caligulan sisar, Caligulalla oli itse asiassa kolme sisarusta, jotka oli hänen valtansa alkuvaiheessa hänelle hyvinkin tärkeää, mutta siinä vaiheessa kun lempisisko Drusilla kuoli, niin sen jälkeen nämä muut siskot joutuu paitsioon, ja Agrippina oli myöskin tämän keisari Neron äiti. Ja tämä Agrippina pääsee sillä niin kuin esille Rooman valtakunnassa jo tämän keisari Caligulan aikana, hänen veljensä keisariuden aikana, ja itse asiassa niin kuin Caligula muun muassa lyötättää rahoja, joissa nämä 3 hänen siskoonsa esiintyy, ja niin hänen siskonsa myöskin osallistuu näihin valtiollisiin seremonioihin julkisessa yhteydessä. Tämä niin kuin perinteisessä roomalaisessa kulttuurissa, jos se niin kuin uskonnollinen konteksti unohdetaan, niin kuin miestensä rinnalla naiset eivät esiintyneet julkisuudessa tyypillisesti. Et joko se jako oli yleensä kohtuullisen selkeästi niin kuin miesten roolit ja naisten roolit, ja yhdessä ei niinkään, mutta tämä Rooman ensimmäinen keisari Octavianus, joka sai arvonimen Augustus, jolla nimellä hänet tunnetaan, niin hän tuo sen keisariperheen osaksi sitä semmoista valtiollista propagandaa, ja halutaan esittää niin kuin se perhe tämmöisenä roomalaisena malliperheenä, hänen vaimonsa ja tyttärensä mukaan lukien, ja siitä alkaa sitten tämä niin kuin keisariperheiden piirissä tämä perinne, että naisetkin tuodaan enemmän julkisuuteen, mutta kun tästä sitten alkaa tämä Juliusten dynastia, joka muovautuu Julio Claudiusten dynastiaksi, niin eihän ne nyt naiset sitten tietenkään tyydy siihen, että heidän tehtävänsä on vaan näyttäytyä julkisuudessa, vaan sitä valtaa aletaan ottamaan ja haluamaan myös. Mutta tämä Agrippina, joka eli vuosina 15-59 ajanlaskun alun jälkeen, niin tämä on se Julio Claudiusten dynastia, niin kuin se loppusuora. 68 vuonna ajanlaskun alun jälkeen se niin kuin romahtaa tämä dynastia, mutta siinä on tämän perheen sisäiset pudotuspelit on käynnissä tämän Agrippinan elinaikana. Huomattava osa merkittävistä henkilöistä, todennäköisesti suurin osa tämän dynastian niin kuin miehistä niin kuin surmataan hämärissä olosuhteissa tässä keskinäisessä valtakamppailussa. Ja tämä on se maailma, missä niin kuin Agrippina kasvaa aikuiseksi. Hän oli tämän Rooman, niin kuin, hän oli myöskin hyvin tärkeä niin kuin, tämän oman sukulinjansa takia, koska hän oli tämän ensimmäinen keisari Augustus oli hänen isoisänsä isä, kyllä, niistä taisi mennä, vai iso äitinsä isä. No joka tapauksessa, 3. polvessa. Ja hän niin kuin näki sen dynastian sisäiset valtakamppailut niin kuin ihan siitä aitiopaikalta, ja kun hänen veljestään Caligulasta tuli keisari vuonna 1937, hän oli 22-vuotias silloin itse, niin hän oli siinä niin kuin vallan ytimessä. No, Caligulan elämä valtakeisarina ei kauhean kauaa kestä. Hänethän surmataan sitten salamurhattaan 41. Käytännössä palatsivallan kaappaus, jossa sitten tämä Germanicuksen veli Claudius ottaa vallan, ja sen jälkeen iskee sitten silmänsä tähän veljen tyttärensä. No, roomalaisissa käytänteissähän tämmöinen niin kuin suhde on insestinen suhde, mutta siitä on sitten vähän epäselvyyksiä, että
että mistä se tulee, miksi sitten Agrippina niin kuin tasan tarkalleen niin kuin suostuu tähän Claudiuksen lähentymiseen, vaan ehkä on painostusta sieltä senaatin suunnalta, mutta oli miten oli, niin Agrippinalla on poika, joka on siis suoraan ensimmäisen keisarin jälkeläinen, ja Agrippina sitten suostuu sitten tähän avioliittoon ikääntyneen keisarin kanssa. Vuonna 1949. Enonsa kanssa, mikä oli roomalaisessa maailmassa tosiaan skandaali, sitä paheksuttiin, mutta mahdollisesti siellä oli tosiaan nyt tämmöistä niin kuin poliittista painostusta, oli tarve turvata se niin kuin selkeä perimyslinja, koska Agrippalla oli poika, joka oli lähtökohtaisesti niin kuin, vahvoilla, missä tahansa, niin kuin, jos olisi keisarinvallasta epäselvyyttä tullut. Claudiuksella oli myöskin oma poika Britannicus ja näin, mutta että estetään se konflikti dynastian sisällä sillä, että laitetaan sitten kaksi linjaa yhteen. No, taustalla tosiaan se, että tässä vaiheessa sitten ei ollut montaa enää näitä Julio Claudiosten niin kuin miestä hengissä. Britannicus, Lucius Ahenobarbus, tämä Agrippinan poika, ja tällä sitten saatiin se niin kuin perhe yhteen. On hyvinkin mahdollista ja jotenkin meistä todennäköistä, että itse asiassa tämä kuvio on sitten, ei olekaan sieltä Claudiuksen suunnalta tullut, eikä senaatin suunnalta, vaan itse asiassa että se oli Agrippina, joka lähti niin tätä ajamaan ja sai sitten tämän enonsa ihastumaan itsensä, koska kun katsotaan, että mitä Agrippina oli tehnyt ennen ja teki tämän jälkeen, niin hän oli hyvin määrätietoinen niin kuin poliitikko, ja hän ei rajoittanut tätä toimintaansa mihinkään sinne perheen sisäisiin suhmurointeihin, vaan ylläpiti henkilökohtaisia suhteita senaattoreihin ja senaattisäädyn edustajiin ylipäätään, piti niin hyvät yhteydet myöskin Pretorianikaartiin, joka oli siis tämä Rooman keisarin henkilökohtainen henkivartiosto ja asejoukko, ainoa sotilasyksikkö, joka niin kuin oli ja sai olla sijoitettuna Roomaan. Tämä niin Agrippalla oli niin kuin henkilökohtaisia kontakteja sinne suuntaan, tunsi tämän kaartin upseeristoa. Vaikutusvaltaisena henkilönä hän edisti omien suosikkiensa uraa niin siellä senaatissa kuin siellä Pretorianikaartissa. Tuossa vaiheessahan niin kuin Roomassa oli vielä hyvin pitkälle käytössä tämä niin kuin, cursus honorum ylimysmiehille, eli kunnian polku. Semmoinen niin kuin ajateltiin, että miehen täytyy palvella niin kuin tietyissä tehtävissä siviili- ja sotilasviroissa edetessään sitten kohti sitä kaikkein tärkeintä, eli konsuliasemaa, joka toki keisarivallan aikana oli sitten muuttunut vähemmän tärkeäksi, mutta se oli kuitenkin se huippupalkinto. Mitä ylemmäksi siellä portailla mentiin, niin se vähemmän niitä virkoja oli tuottoisia kuvernöörin pestejä provinsseissa, mistä päästiin käärimään vähän verorahojakin itselle ja niin edelleen, jolloin ne suositukset ja suosittelijat oli tosi tärkeitä. Ja Agrippa oli tässä taitava, eli hän junaili sitten näitä sopivia positioita omille suojateilleen ja suosikeilleen, jotka sitten tarvittaessa olivat myös valmiita niin kuin tukemaan häntä. Ja tämä alkoi jo niin kuin varhaisessa vaiheessa. Eli siinä vaiheessa, kun Agrippina menee tämän Claudiuksen kanssa, istuvan keisarin kanssa naimisiin, niin hän oli jo hyvin niin kuin vakiinnuttanut tämän asemansa niin kuin tämän Rooman poliittisessa eliitissä, ja hänellä oli poika, joka polveutui Rooman ensimmäisestä keisarista, joka oli myöskin vähän vanhempi kuin tämä istuvan keisari Claudiuksen poika Britannicus. No, tämä homma etenee sitten sillä tavalla vähemmän yllättäen, että niin Claudius adoptoi sitten tämän Ahenobarbuksen, joka saa uuden nimen Nero Claudius Caesar.
jolla nimellä hänet sitten yleisestikin tunnetaan. Ja tämähän nyt muutti sitä tilannetta tämän dynastian sisällä, koska nyt sitten istuvalla keisarilla oli 2 juridisesti yhdenvertaista perijää, joista tämä Nero oli se vanhempi. Roomalaisissa käytänteissähän siis niin kuin pystyttiin, niin kuin adoptiolapset oli täysin samassa asemassa kuin verisukulaiset, ja itse roomalaisessa käytänteessä oli myös mahdollista adoptoida aikuisiakin, mutta Nero nyt oli lapsi tässä vaiheessa. No, keisarilla oli 2 laillista perillistä, toinen oli tämä poika Britannicus. Tämä Agrippina alkaa tänne Claudiuksen aikaa sitten osallistumaan myöskin tähän hallintoon ja toimii käytännössä sitten myöskin keisarin neuvonantajana. Osittain tänne mahdollistaa se, että tämä Claudius on vähän hahmona sellainen, että vähän vetäytyvä, pikkusen vastahankainen niin osallistumaan ja käyttämään valtaa. Ja hänelle sopii sitten, että hänellä on tämmöinen koulutettu ja älykäs puoliso, niin Agrippina sitten niin ottaa sen tilan haltuun ja kerrotaan, että hän muun muassa otti vastaan ulkomaalaisia lähetystöjä, joka toki sitten tässä nyt pitää sanoa, että tämä on peräisin sellaisista lähteistä, mitkä eivät tähän Agrippinaan ole suotuisasti suhtautuneet, niin tämä voi pitää paikkansa, että näin oli, tai sitten tämä on sellainen, millä halutaan sanoa, että Agrippina ei pysynyt siellä, missä naisen paikka olisi ollut. Tosin me tiedetään sitten kyllä vähän myöhemmin, että hän yritti toimia tällä tavalla. Että hyvinkin mahdollista, että hän Claudiuksen aikaa osallistui tähän hallintoon ja allekirjoitti virallisia dokumentteja ensimmäisenä naisena Rooman valtakunnan historiassa, niin hyväksyi valtiollisia asiakirjoja ja päätöksiä. Ja tämä aiheutti närästystä. Senaatti oli niin ukkovaltainen ja perinteinen, että sinne ei Agrippinallakaan ollut asiaa. Ja hänestä kerrotaan, että hän kuunteli näitä senaatin kokouksia tämmöisen verhon takaa, ja se on niin monesta lähteestä selvillä niin eri suhtautumistapoja omaavien lähteiden kautta, että meillä on syytä uskoa, että Agrippina tosiaan kuunteli, mutta ei osallistu näihin senaatin kokouksiin ja osallistui sitten näihin julkisiin tilaisuuksiin miehensä rinnalla, missä toki sinänsä ei vielä niin kuin yksin ollut mitään erityisen ihmistä. Tämä Agrippina käytti sitten tätä uutta asemansa siinä, että hän pelasi näitä omia suosikkejaan kuvernööreiksi ja muihin niin kuin tärkeisiin pesteihin. Tämä roomalaisessa systeemissähän tämmöiset klienttisuhteet oli tosi tärkeitä, ja silloin kun sä autat jotain, niin siinä syntyy tämmöinen niin kuin kytkös, varsinkin jos siinä on tämmöinen niin kuin auktoriteetti asemaan kytkeytyvä ero, niin siinä syntyy tämmöinen niin kuin side näiden välillä. Ja Agrippina rakensi tämmöisiä niin kuin tukiverkostoja toisaalta sinne senaatin puolelle, sinne vanhaan poliittiseen eliitin suuntaan, mutta myöskin sitten pretorianikaartin suuntaan. No, Claudius kuolee kypsessä 63 vuoden iässä. Agrippinan puolisoilla oli tapana kuolla. Claudius oli hänen 3. puolisonsa. Ja tästä on niin kuin säilynyt paljon kuvauksia tämän keisari Claudiuksen kuolemasta. Ja nämä roomalaiset lähteet on hyvin yksiselitteisiä siitä, että Agrippina myrkytti keisarin. Ja välirikko tai tämä, miksi tällainen siirto tapahtuu, niin selitetään sillä, että Claudius oli tullut vähän katuma päälle tämän Neron osalta, että pitikin mennä adoptoimaan. Nuoren miehen persona ei aivan kaikilta osin vaikuttanut niin miellyttävälle kuin hän olisi voinut toivoa. Ja Nero, joka oli useamman vuoden Britannicosta vanhempi, niin oli lähtökohtaisesti, hän tiesi Claudius, että se on paljon vahvemmilla keisarin perijäksi, sanoo hän mitä tahansa. Ja hän oli tosiaan yli 60-vuotias mies, mikä tietysti tarkoitti, että se kuolema saattoi tulla milloin tahansa, oli elänyt roomalaisittain pitkän iän, niin
tiedämme sen, että hän kaavaili sitten tätä Britannicuksesta kuitenkin sitä seuraajansa, joka kytkeytyi nimenomaan siihen, että alkoi vähän katumaan tätä Nero-hommaa. Mutta tämä myrkytys on sellainen, että siitä on säilynyt tästä keisarin viimeisistä hetkistä kuvauksia. Meillä ei ole ihan tarkkaa tietoa, että kuinka luotettavia ne on, mutta ne pikkasen on sellaisia, että ne ei tähän sienimyrkytykseen oikein viittaisi. Sen roomalaisen käsityksen mukaan tämä Claudiuksen yksi lempiruuvista oli sienet, ja sinne hänen herkkuruokansa sekaan olisi sitten laitettu myrkkysieniä, tai kenties hänet myrkytettiin tämmöisellä myrkyllisellä sulalla, kun häntä koetettiin saada oksentamaan. Mutta ne oireet, mitä kuvaa, niin kuvataan tuossa näissä tai parhaimmissa kuvauksissa, niin ne on myös sellaisia, että se voi olla ihan hyvin sairas kohtaus. Mutta oli miten oli, hyvin sopivasti Agrippinalta nyt se puoliso sitten kuolee. Ja tässä tilanteessa sitten Nerosta tehdään keisari. Kun Claudius kuolee kuitenkin vähän yllättäen, niin Agrippina ei siinä niin kuin aikaile, vaan hän käyttää suhteitaan tähän Pretorianikarttiin ja senaattiin ja valituttaa sitten Neron keisariksi. Claudius ei ollut tehnyt mitään sellaista testamenttia, jossa hän olisi määrännyt Britannicuksen keisariksi, tai jos oli tehnyt, niin sellaista ei koskaan löytynyt. Ja keisarin testamentti, mikä löytyi, niin ei tätä kyseenalaistanut. Ja Nerosta tulee keisari 16 vuoden ikäisenä. Rooman järjestelmälle poikkeuksellisen nuori hallitsija, mutta jos katsotaan sitten näitä monarkioita vanhassa maailmassa, niin ei se ole mikään kummonenkaan juttu, että alta parikymppisenä valtaan noustaan, koska kuolleisuus on verrattain korkea ja sitä kautta sitten niin joudutaan sitten ottamaan roolia. Mutta Agrippina haluaa pitää suitset lyhyenä ja Neron valtakauden alussa sitten tämä niin onnistuu. Tuossa on kultarahaa, mikä on lyöty 54-57 vuosien välillä, jossa on sitten kuvattuna Agrippina ja poikansa Nero. Ja tuossa rahasta nyt puuttuu noista laidoista palaset, niistä lyönneissä ei aina ne tekstit ole, mutta siinä täysi teksti olisi, tuossa nyt lukee tuo Neroensis Mater Agrippa Augusta, ja sitten loppua ei pysty tuosta lukemaan, mutta se mitä siinä suomeksi lukee, niin siinä lukee, että jumalallisen Claudiuksen vaimo, keisari Neron äiti Agrippa Augusta tai kunnianarvoisa Augusta. Ja kyllähän tämä on tuommoisessa niin kuin patriarkaalisessa maailmassa tässä nyt niin kuin signaalihan on todella vahva, että tällä tavalla niin kuin tämä esitetään. Siis se ei ole keisarin rahaa, vaan tässä on tämä jumalallisen Claudiuksen vaimo ja keisarin Neron äiti siinä sitten kuvattuna. Tämä jumalaksi julistaminenhan, tämähän alkaa sieltä Roomassa ja varhaisemmassa vaiheessa, ja tämä Octavianus eli Augustushan julistuttaa jumalaksi tämä oma adoptio isänsä Julius Caesarin, ja siitä alkaa sitten se traditio, että nämä kuolleet keisariperheen hallitsijavat jäsenet julistetaan sitten jumaliksi ja joukko myöskin naisia. No, Agrippa tuossa vaiheessa on sitten tietysti kärryillä, mitä siinä nyt on tapahtumassa, niin hän haluaa, että nyt yritetään pojasta kumminkin tehdä hyvä keisari ja järjestää hänelle noin parhaat mahdolliset opettajat, mitä hän pystyy hommaamaan. Roomalainen reetori, puhetaidon opettaja, filosofi, valtiomies, Seneca, loistava kirjoittaja, voi suositella Senecan elämän lyhyydestä kirjaa ihan kaikille luettavaksi, 4 loistavaa kirjettä siinä käännettynä, Torkin loistavia käännöksiä. Senecan tuon aikakauden yhden merkittävimmistä, ellei merkittävimmän puheenkirjoittaja ja puhetaidon opettajan,
ja filosofin opettajiksi, ja sitten Pretorianin prefekti Burruksen, joka oli tämmöinen perinteinen roomalainen sotilas, ja vaikka Agrippa oli niin kuin tämmöinen poliittinen peluri ja suhmuroija sanan joka merkityksessä, niin hän valitsee kumminkin Nerolle tämmöiset aika niin kuin idealistiset opettajat. Tämä Burrus oli tämmöinen perinteinen roomalainen sotilas, tämmöinen valtiolle uskollinen tyyppi, roomalaisen tämmöisen miehullisuuden arvojen mukainen monellakin tavalla, paitsi sitten kun vähän tarkemmin asiaa tutkittaan, niin kyllä siellä Pretorianin prefektikin osasi touhuta omiensa. Ja Seneca sitten tämmöinen stoalainen filosofia opettaja, jolle sitten irvailtiin jo hänen elinaikanaan siitä, että vaikka hän oli stoalainen ja niin edelleen, niin hän kyllä rikastui tässä keisarin opettajana ollessaan. Hänestä tuli valtavan rikas tässä siinä sivussa sitten. No, tämä Agrippinan vaikutusvalta oli todella vahva siinä alkuvaiheessa. No, poika oli 16-vuotias ja Nerolla ei sellaista itsellä julkista elämää niin kuin ollut siinä vaiheessa ollut juuri lainkaan, hyvin vähän siis siinä, ja mitä oli ollut, niin Britannicuksen kanssa yhdessä, ja tämä Seneca ja Burrus sitten eivät suhtautuneet tähän Agrippinan rooliin mitenkään suotuisasti, vaan pitivät sitä tämmöisenä autoritäärisenä matriarkaattina, mikä saattoi olla sitten kyllä itse asiassa laskelmointivirhe, mutta Seneca ja Burrus syytti siitä, kun tällä Nerolla alkoi sitten homma lähtemään vähän käsistä ja hän alkoi viettämään nautiskelevaa elämää ja alkoi tulla tämmöistä impulsiivista väkivaltaa ja muuta, niin he nimenomaan syyttivät sitten äitiä tästä näin. Ja se me tiedetään, että Seneca ja Burrus vaikutti sitten siihen, että Agrippina ruvettiin pelaamaan pois sieltä valtion niin kuin ytimestä. Ja me tiedämme melko varmasti sen, että heidän vaikutuksesta hän ei saanut tavata sitten näitä Armenian lähettiläitä. Armeniahan oli siellä idässä toinen näistä Rooman näkökulmasta tärkeistä valtioista. Toinen oli siellä sitten se Parthia. Ja Armenian näihin perimyskiistoihin sitten kytkeytyi nämä Rooman ja Parthiankin väliset konfliktit. Mutta siitä suurvaltapolitiikasta Agrippina pelattiin sitten pois. Ja Nero sitten riitautui tämän äitinsä kanssa, koska häntä alkoi aika nopeasti sieppaamaan sitten se, että äiti osallistui tähän valtionhallintoon niin voimakkaasti ja pyrki kontrolloimaan häntä, ja sellainen tietyllä tavalla niin kuin viimeinen pisara oli sitten se, että Agrippina alkoi myöskin kontrolloimaan sitä, että kenen ja minkä kanssa sitten Nero viettää aikaa ja minkälaisiin naisten kanssa saa olla tekemisissä. Ja niinpä siinä sitten käykin sillä tavalla, että tämä Britannicus myrkytetään valtaan nousua seuraavana vuonna. Tästä meillä ei ole tietoa muuta kuin, että melko lailla varmasti se oli myrkytys, mutta meidän on syytä olettaa, että Nero oli tämän takana. Mutta jotkut itse asiassa niin kun lähteet kyllä viittaa siihen Agrippinan suuntaan, mutta kokonaisuuden näkökulmasta se looginen homma on se, että kun Agrippina alkoi nähdä asemansa uhattuna, niin hän ilmeisesti lähentyi sitten tämän Britannicuksen kanssa, joka oli niin kuin hänetkin tuntenut siis pikkulapsesta alkaen äitipuolena, niin Nero sitten haluaa raivata sitten tämän Britannicuksen tieltä pois. Ja Nero aloittaa suhteen myöskin tämmöisen vapautetun orjan kanssa, jossa nyt ei sinänsä niin kuin roomalaisessa aristokratiassa nyt mitään ihmeellistä olisi ollut, niin kauan kun ei mennä niin kuin ikään kuin säädyttömien kanssa naimisiin, niin mitään erityisempää skandaalia ei tule, mutta Agrippina ei tätä hyväksynyt, ja tämä hänen rakastajattarensa myöskin niin kuin vaikutti voimakkaasti tähän Neron toimintaan ja myöskin niin poliittisiin ratkaisuihin, ja käytännössä syrjäytti siis sitten tämän äidin. Ja Nerolla menee hermot sitten tässä näin, ja Agrippina karkotetaan Roomasta, mutta ei kauhean kauas, mutta pois sieltä palatsista, pois
senaatin ulottuvilta ja niin edelleen, mutta Agrippina ei oikein tähän niin kuin sillai suostu. Hän on kirjeitse yhteyksissä ihmisiin, käy toistuvasti Roomassa, vaikka sitten Nero tekee hyvinkin selväksi sen, että hän ei ole siitä tervetullut sinne ja kaikenlaista häiriöitä ja häiriköintiä siihen kytkeytyy. Ja 59 vuonna maaliskuussa Nero sitten tulee siihen tulokseen, että Agrippinasta pitää päästä eroon ja murhauttaa hänet. Tässä on tämmöinen uuden ajan maalaus tästä näin. Neron kerrotaan harkinnan myrkyttämistä tai sitten ihan tämmöistä perinteistä salamurhaa, mutta toteaa, että ne on sellaisia, että tulee liikaa sanottavaa ja seliteltävää. Tämä Britannicuksen murha, niin Nero oli ilmeisesti naivisti laskenut sen varaa, että savu hälvenee nopeasti ja ketään ei se kiinnosta, mutta siitä jää semmoinen niin varjo hänen yllensä, että hän murhautti velipuolensa tai itse asiassa roomalaisten näkökulmasta niin kuin veljensä, koska sillä ei ollut niin kuin mitään väliä, että ollaanko verisukua vai ei, koska se adoptioside oli yhtä vahva ja myrkyttänyt tämän, niin siitä jää niin kuin semmoinen varjo. Hän haluaa, että olisi tämmöinen niin kuin uskottava tapa selvitä tästä kiusallisesta äidistä eroon. Ja niinpä sitten rakennetaan tämmöinen huvilalaiva, joka on rakennettu tämmöiseksi niin kuin romahtavaksi, että hukutetaan Agrippina ja tällä tavalla sitä hommaa lähdetäänkin sitä etenemään ja sehän romahtaa. Ilmeisesti se huvilalaiva on ollut mitä ilmeisin paljon isompi kuin mikä tässä maalauksessa on ollut. Siinä tietysti tulee vähän oheisvahinkoja ja sitten muutakin porukkaa menee, mutta piru nokkikoon Agrippinahan on uimataitoinen. Tätä ei ilmeisesti Nero ajatellut, muistanut tai tiennyt, ja Agrippina ui rantaan, ja homman sitten viimeistelee yksi näistä Neron uskollisista sotilaista, ja niin sitä tulee, kun tuleekin tämmöinen perinteinen murhatyö, jota ei pystytä lavastamaan sitten millään miksikään muuksi, ja tämä ilmeisesti vainoaa sitten nuorta keisaria sitten tämä äidin murhauttaminen. Hän on 20-vuotias tuossa vaiheessa, ja se hommahan alkaa luistamaan sitten alkoholin rellestämisen ja väkivaltaisuuksia muiden kanssa aika nopeasti tässä vaiheessa. Eli kun sieltä niin pelataan, paitsi on sieltä ne opettajat ja sitten äiti murhataan, niin lopputulos on sitten tämä Neron tyrannia. Mutta tähän niin meidän jälkipolvillehan Nero muistetaan Rooman palosta, kristittyjen vainosta ja siitä, että hän on niin kuin tämmöinen tyrannimainen hallitsija, mutta se alkuvaiheet on itse asiassa aika maltillisia, ei millään tavalla erityisen autoritäärisiä, ja niin kauan kuin Pyrrhus, Seneca, Agrippina saa piettyä suitset lyhyinä, niin Nero myöskin aika hyvin noudattaa näitä tasavallan aikaisia perinteiden ainakin illuusioita, ja tuo hallitsee yhdessä senaatin kanssa. Mutta tämä äidinsurma on se, mistä se homma sitten lähtee laukalle. No, jatkamme matkaa sitten niin kuin toista sataa vuotta sitten eteenpäin ja ehkäpä Rooman historian merkittävimpään naishahmoon sitten tämmöisen poliittisen vallankäytön näkökulmasta, nimittäin Julia Domnaan. Mielenkiintoinen hahmo, joka on kotoisin tuolta nykyisen Syyrian alueelta, Emesan kaupungista, joka on siis tämä nykyinen Homs, sieltä tämmöisen pappissukuun kuuluva ylimys nainen, joka menee sitten naimisiin tällaisen roomalaisen upseerin kuin Septimus Severuksen kanssa. Septimus Severus on kotoisin Leptis Mangasta, joka on kaupunki, merkittävä provinssikaupunki nykyisen Libyan alueella. Julia Domna tulee suvusta, joka on niin kuin taustaltaan niin kuin arabeiksi sanominen on vähän anakronistista, mutta niitä kansoja, joista niin kuin arabit sitten aikanaan niin kuin polveutuu, arabeja varsinaisesti ei tässä vaiheessa niin kuin meidän näkökulmasta ole, se sana kyllä on olemassa, mutta arabitaustainen syyrialainen pappissuvun tytär,
ja sitten pohjois-afrikkalainen berberitaustainen Septimus Severus, jotka toki molemmat on siis tietysti Rooman kansalaisia ja roomalaistuneet. Julia Domna on ensimmäinen näistä hallitsevan keisarin äideistä, joka saa tämän arvonimen Pia Felix Augusta, kunnia-arvoisa, onnellinen ja hurskas, mikä on tämmöinen hyvin korkea arvonimi roomalaisessa järjestelmässä, tuosta se alkaa. Hän on tämän Severusten dynastian perustajan vaimo, jonka poika ja 2 lastenlasta nousee keisareiksi. Eikä siinä ole pienimmässä roolissa tämä Julia Domna itse. Mutta tämä alku on sillä tavalla mielenkiintoinen, että hän tosiaan menee tämän Septimus Severuksen kanssa naimisiin ennen kuin, hän on mitään muuta kuin tämmöinen merkittävä provinssitaustainen sotilasjohtaja, mutta ei mikään sellainen kaveri, mistä voisi sanoa, että täältä se valta on valta saatavilla ja näin. Rooman hallinto on itse asiassa kohtuullisen vakaa, että ei ole edes nähtävissäkään mitään sellaista toisen vuosisadan tuossa vaiheessa, että joku sotilas voisi raivata itsensä hallitsijaksi, mutta sellaista anekdoottia kerrotaan, että tämä Septimus Severus olisi käynyt tämmöisen näkijän luona, ja hänelle olisi sanottu, että etsi itsellesi syyrialainen vaimo, niin sinusta tulee kuningas. No, ehkä näin meni, ehkä ei, mutta joka tapauksessa hän avioituu sitten emesalaisen ylimysnaisen kanssa ja elävät tavallista elämää. Saavat 2 lasta. Ja mutta sitten tapahtuu jotakin vähän yllättävää. Rooma on 5 keisarin ajan mennyt tuossa vaiheessa 180-luvulla niin adoptiokeisariuden kautta, että istuva keisari adoptoi itsellensä täysikasvuisen pojan, josta tulee rinnalle hallitsija, ja se menee semmoisella portaattomalla säädöllä, että nämä hallitsee pitkään yhdessä, ja sitten valta vaihtuu luonnollisen poistuman myötä. Mutta käykin sillä tavalla, että keisari Marcus Aureliuksen, joka tunnetaan tänä filosofikeisarina ja viimeisenä niin sanotusta 5 hyvästä keisarista, niin hänen kuolemastaan leviää huhuja siellä nykyisen Itävallan suunnalla sotimassa pohjoisrajalla, leviää valtakuntaa huhu, että Marcus Aurelius on kuollut, niin tämä hänen adoptiopoikansa julistautuu keisariksi, varmistamatta tietoa siitä, että ne on tapahtunut. Tähän on vallankaappausyritys. Marcus Aurelius on sairas, mutta ei kuollut. Vallan tavoittelija telotetaan. Mutta siinä onkin, että siinäpäs menikin se adoptoitu keisarikandidaatti, mutta Marcus Aureliuksella on täysikäinen, kohtuullisen pätevä oloinen poika, Commodus, joka sitten seuraa häntä, rikotaan tämä perinne ja se asema, keisarius periytyykin sitten isältä pojalle. Commodus on huikentelevainen tapaus, hassaa valtion rahoja ylelliseen elämään, gladiaattoritaisteluihin, rikkoo roomalaisia perinteisiä sääntöjä, saa vihat niskolle. Hänet murhataan 31. päivä joulukuuta 192. Ja tämän jälkeen valtaan nousee Pretorianikaartin johdolla Pertinax-niminen mies, joka on tämmöisen roomalaisen meritokratian ääriesimerkki. Hänen isänsä oli vapautettu orja, joka oli kaupankäynnillä rikastunut, koulutti poikansa, josta tuli opettaja, sotilas, byrokraatti, sotilas, eteni sinne Rooman kaupungin sotilashallinnon johtoon ja nousee sieltä keisariksi. Pretorianikaartin johdolla, mutta nämä pretorianit vaatii sitten Pertinaxilta rahaa ja myönnytyksiä, joihin hän ei suostu. 3 kuukautta hallitsijana Pertinax murhataan. Hän olisi halunnut palauttaa sen Marcus Aureliuksen aikaisen hallintojärjestelmän ja palata siihen ikään kuin Pax Romanan malliin. No, Pertinax murhataan. Seuraava kaveri, Didius Julianus, ostaa Pretorianikaarteilta keisarin arvon huutokaupalla. Ja tämähän on ihan pöyristyttävää. Pretorianit huuttaa sitten keisariksi eniten tarjonneen tyypin,
tämä niin kuin romahuttaa niin Pretoriaanien arvovallan kuin tämän Julianuksen arvovallan, ja senaatti ei suostu hyväksymään tämmöistä järjestelyä. Ja tässä tilanteessa sitten siellä lähellä tai suhteellisen lähellä Roomaa on sitten sotajoukkonsa kanssa Septimus Severus, joka nyt huomaa, että nyt on paikka niin kuin marssia Roomaan. Että nyt on se mahdollisuus tehdä se siirto, että laillinen keisari tai hyvä keisari on kuollut, hänen poikansa niin kuin hetkeä myöhemmin, muutaman vuoden hallinnon jälkeen murhataan, sitten tulee epävakaa vallansiirtymä, tapetaan, huutokaupataan keisarius, ei ole legitiimiä keisaria. Septimus Severus marssii Roomaan ja senaatin tuella sitten ottaa kaupungin haltuunsa. Senaatti on tietysti tästä interventiosta mielissänsä, mutta tämä tyhjiö on sitten luonut sen paikan sille, että 2 muutakin vallantavoittelijaa nousee valtakunnassa, jotka sitten Septimus Severus voittaa sotimalla. Ja hänestä tulee niin kuin vähän yllättäenkin valtakunnan hallitsija ja Julia Domnasta sitten valtakunnan tärkein nainen. No, tämä Julia Domna oli hyvin sivistynyt ja niin kuin Emesan yläluokasta huomattava osa, niin hän oli todennäköisesti kolmikielinen kreikka, latina ja sitten tämä paikallinen kieli, nyt täytyy sanoa, että en muista oliko se nabatea siellä saakka, Emesassa saakka, mutta joka tapauksessa niin kuin seemiläinen kieli, oli filosofian harrastaja ja kirjeenvaihossa näiden aikakautensa niin kuin merkittävimpien filosofien kanssa. Ja Julia Domna oli, koska hän oli ollut tämän miehensä rinnalla niin kuin hänen sotilas- ja virkamiesuransa aikana, niin hänestä tuli ihan suoraan niin kuin neuvonantaja. Että he olivat eläneet yhdessä sen elämänsä ja tämä Julia oli miehensä mukana ollut, vaikka tämä oli ollut komennuksella milloin missäkin, niin se niin kuin vaan jatkui ikään kuin läpsystä tämä homma sitten. Ja hän seurasi sitten miestään Septimus Severusta sitten sotaretkille, meni ne sitten niin kuin Brittein saarille tai Lähi-Itään. Britanniassahan Septimus Severus sitten lopulta kuoli ja oli tämän vallan ytimessä sitten. Ja niin kuin hän oli mukana tässä niin kuin hallinnossa Rooman niin kuin ihan vallankäyttäjänä ja sillä poikkeuksellinen tapaus, että kun tämä Agrippina niin kuin oli hahmo, joka selkeästi astui ikään kuin sen tonttinsa ulkopuolelle, jota paheksuttiin ja muuta, niin tämä Julia Domna, joka toki ei ollut niin myöskään tahrannut käsiä salamurhilla, niin hän oli niin kuin aika arvostettu henkilö. Että häneen ei kohdistunut sellaisia niin kuin henkilön meneviä hyökkäyksiä edes niin kuin poliittisten vastustajien suunnalta, mitä Agrippina. Ja voin sanoa, että hän oli Rooman historian niin kuin arvostetuin tämmöinen nainen vallan ytimessä. Ja tämä sitten myöskin sitten niin kuin näkyy siinä, miten tämä valta näyttäytyi. Tämä on Septimus Severuksen lyömä kultaraha, missä toisella puolella on keisarin kuva, ja niin toisella puolella lukee sitten latinaksi, että onnen aikakausi, missä on sitten tämä Julia Domnan kuva ja pojat Geta ja Karakalla. Niin kuin perheenkuvat lyövän kolikkoihin. Felicitas saeculi, onnen aikakausi tai onnellisuuden aikakausi. Melko poikkeuksellista, jos suoraan sanotaan. No, tämä on kuitenkin aika traaginen tämä homma siinä mielessä, että Septimus Severus olisi halunnut, että pojat hallitsee yhdessä. Että jonkinmoinen tämmöinen vastaava järjestely, niin kuin, sitä ei ole ihan tarkkaa tietoa, mutta todennäköisesti mikä oli vallinnut silloin 100-luvulla, että on kanssahallitsijoita ja sitten kun aika toisesta jättää, niin toinen sitten jatkaa ja näin. Mutta nämä pojat oli kilpailuasetelmassa niin kuin keskenänsä ja vaikka isällä oli toive ja hän otti 209 vuonna sitten heidät kanssahallitsijokseen ja äiti pyrki myöskin heidän välejä ylläpitämään, niin nämä Geta ja Karakalla riitautui jo keskenänsä siinä vaiheessa, kun heidän vanhemmat olivat hengissä.
Ja molemmilla oli tämmöinen syvä epäluottamus siitä, että vain yhdestä voi tulla keisari. Ja tämä Karakalla oli sitten myöskin osoittanut tämän impulsiivisuutensa ja väkivaltaan taipumuksensa, mitä ei ollut hänen äidillään, eikä kyllä oikeastaan tuolla Septimus Severuksellakaan, vaikka sotilas oli, että hän riitatilanteessa tappoi oma appiukkonsa. Ja se oli kyllä vähän sellainen varoitus sitä tulevasta. 209 Septimus Severus teki pojista kanssahallitsijoita, mutta tosiasiallisesti langat oli hänellä ja Julia Domnalla. Mutta sitten käy sillä tavalla, että Septimus Severus kuolee 211 Britanniassa, ja Karakalla tekee välittömästi siirtonsa ja yrittää murhauttaa tämän veljensä Geetan. Veli säikähtää, hän on poliittisesti haavoittuvammassa asemassa, hän pakenee äitinsä luo, josta Karakallan miehet sitten hänet saavuttaa ja kirjaimellisesti tappaa Julia Domnan syliin. Ja tämä Geetan murhan jälkeen tämä Karakalla aloittaa tämmöiset puhistukset Rooman valtiossa, 10 000, 20 000 aikalaislähteessä tai myöhemmissä lähteissä mainitaan, tapetaan näitä Geetan kannattajia sellaisiksi epäiltyjä. Ja tulee tämä rangaistus, joka on sieltä itse asiassa egyptiläisilläkin ollut käytössä, mitä roomalaiset kutsui nimeltä damnatio memoriae, niin kuin muistista kadottaminen tai historiasta pois pyyhkiminen. Tuossa on tuommoinen niin puutaulu, mille on maalattu tämä Septimus Severus, Julia Domna ja Karakalla, ja siitä on sitten poistettu tämä Geetan kuva siinä. Ja Karakalla lahjoo sitten nämä pretoriaanit ja muut hyväksymään tämä tapahtunut, ostaa sotilaiden uskollisuuden kohottamalla vuotuisia palkkoja ja maksavalla sitten isot valtaannousulahjukset. Ja tässä on tosiaan kuva siitä Geetan murhasta. Mutta hiukan yllättäen tämä veljensä tappaminen ei tätä Julia Domnan kanssa välejä täysin tuhoa. Karakalla ei niin kuin äitiä vastaan käänny, ja mitä ilmeisemmin Julia Domna sitten myöskin ymmärtää sen, että liian avoimesti ei voi lähteä keisariksi nousta poikaa haastamaan, vaan parempi on sitten pysyä taustalla, mutta mukana siinä sitten. Ja siinä sitten syntyy tämmöinen uudenlainen työnjako, että Karakalla huolehtii sodankäynnistä ja ulkopolitiikasta, aloittaa sotavalmistelut idän Parthiaa vastaan. Septimus Severus oli tehnyt onnistuneen hyökkäyksen sinne ja syvälle Mesopotamiaan, marssinut sinne Tisfuniin, eli roomalaisista Tesifoniin, Parthian pääkaupunkiin saakka, ja Karakalla halusi sitten myöskin lähteä sinne itään sotimaan. Ja siinä sitten seuraa se, että Julia Domna tosiaalisesti pyörittää Antiokiasta käsin tätä Rooman siviilihallintoa. Ihan poikkeuksellinen juttu. Antiokian kaupunki on siinä nykyisen Syyrian ja Turkin rajaseudulla sijaitsi tämä itäisen Välimeren yksi näistä suurkaupungeista. Siellä oli tämä Byzantion, tuleva Konstantinopoli, Aleksandria ja sitten Antiokia, nämä idän 3 suurta kaupunkia. Siellä hyvin lähellä tätä Homsia, eli Emesa. Sieltä käsin hän sitten tätä siviilihallintoa pyörittää, ja tämä vähän nyt sitten aiheuttaa jo närästystä, ja tämä on osittain se, mikä kääntää sitten, ei ainoastaan, mutta osittain Karakallaa vastaan muita. Kun hän jättää valtion pyörittämisen ja senaatin kanssa asioimisen niin kuin äidillensä, niin eihän tämä nyt ole ihan sopiva. Mutta Karakallan valtakausi jää lyhyeksi, hänet murhataan 217, ja tässä vaiheessa sitten Julia Domna tekee sitten itsemurhan. Tosin hän on myöskin yksi näistä varhaisimmista kuvauksista, mistä tiedetään niin kuin pitkälle edenneestä rintasyövästä kärsinyt ihminen, joka tapauksessa kuolema oli todennäköisesti tulossa ja pian, niin hän näännyttää itsensä hengiltä. Julia Domna ei tosin tiennyt sitä, että kun Karakallan murhaa seuraa sitten sotilasvallan kaappaus ja uusi epävakauden aika, niin Severusten dynastia palaa sitten vielä palaa sitten vielä
valtaan, että hänen lapsenlapsistaan 2 tulee vielä keisari, mutta sitä ei Julia Domna koskaan sitten näe. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta. Olisiko nyt tässä vaiheessa sitten herännyt kysymyksiä? Pikkusen mentiin pitkältä, mutta ei kuitenkaan aivan kohtuuttoman pitkälle. Kysymyksiä, kommentteja? Joo. No okei, eli niin kreikkalainen orakkelitraditiohan jatkuu roomalaisvallalle saakka ja muokkautuu ja muuttuu, mutta se, niin kuin, ne perinteet niin kuin jatkuu. Ja roomalaisissa omissahan näissä ennustehommissa oli nämä haruspeksit ja auguurit oli ne tärkeimmät. Eli katsottiin niin kuin taivaalla lentävien lintujen liikkeistä niin kuin ennusmerkkejä, tai voitiin vaikka esimerkiksi jossain tapauksessa vapautettiin jotakin kyyhkysiä, niiden lennosta katsottiin, tai katsottiin, että mitä lintuja taivaalla näkyy, ja uhrieläinten niin sisäelimistä maksasta niin kuin nämä katsottiin niitä ennusmerkkejä. Mutta tämmöisiä niin kuin naisennustajien traditiota, nyt täytyy sanoa, että pikkusen ollaan nyt heikolla jäällä, mutta mun mielestä niin kuin roomalaisilla ei vahvana ole sitä. Mutta saatan erehtyä. Mun mielestä se tulee sieltä niin kuin kreikkalaisesta maailmasta ja sitten nämä niin kuin idän kulttien suunnalla sitten taas. Ja roomalaisissa ennustehommissa tosiaan nämä auguurit ja haruspeksit oli ne tärkeimmät. Ja astrologithan oli sellainen ryhmä, mitä sieltä Augustuksen ajasta alkaa vähän itse asiassa tasavalta-aikanakin. Aina välillä ajettiin kaupungista pihalle ne niin kuin astrologit, koska se oli taikauskoa, ei se lintujen kattelu ja sisäelinten mietiskely, se ei ollut taikauskoa, mutta astrologia oli. Se oli niin kuin religio ja sitten mä muistan roomalaisilla oli oma sana sille taikauskolle, että ne oli eri asioita. Olisiko muita kysymyksiä? Ja yleisöstä tosiaan, jos siellä chatin kautta tulee, niin kysyttävä lipunesi. No niin, eikä siinä. Kiitoksia paljon mielenkiinnosta ja hetken päästähän se on itse asiassa seuraava luento, kun yksi tuli peruttua. Oliko se ensin vai sitä seuraavalla viikolla? Joka tapauksessa parin viikon sisään tässä nyt on jo sitten seuraava. Kiitoksia.